No joo, täällä taas déjà vu meinaa oikein tulla, kun tuntuu, että tässä on viime aikoina ainoastaan tullut aloitettua täältä Kemihaarasta nämä reissut. Edellinen reissu olikin pikkuinen farssi, kun ehdin vaan sinne Vieriharjulle asti, vai mikä se tupa nyt oli, missä se sauna on, ja hajosi se alusta ja piti palata sitten saman tien kotiin, kun oli kuitenkin pakkasyö ja ei sitten ollut mitään vara-alustaa mukana. Mutta nyt on sitten alusta lentänyt roskiin, tai ei lentänyt roskiin, eräs herrasmies jostain etelästä halusi ottaa sen korjattavaksi itselleensä. En tiedä, toivottavasti oot saanut sen korjattua, jos katsot tätä videota. Nyt on uusi makualusta ja vara-alusta mukana, ja pitkästä aikaa ei tarvi yksin olla liikenteessäkään, että tässä on tämmönen toinen kameraäijä lähtenyt matkaan nyt, että täällä sitten tämmöisen pienen tuotantotiimin voimin nyt sit heilutaan. Tarkoitus olisi tosiaan kulkea niin kuin tätä UKK-puiston eteläistä, voiko sanoa, että reunaa pitkin ensiksi tonne Tahvontuvalle ja sitten käydä Vongoivalla ja siitä sitten Luiron kautta Orposen laavulle. Säät on suht hyvältä näyttänyt ennusteiden mukaan, niin eiköhän tästä saada ihan hyvä reissu. Onks tää kyltti nyt tarkoittaa tää nyt sitä, että tästä eteenpäin pitää nimenomaan kulkea autolla, vai että tästä ei saa kulkea? Kyllä mä ainakin ymmärrän, että prätkällä saisi mennä. Joo. Ja autolla saa mennä, jos siinä on vain yksi valo. Kyllä. Joo, tultiin tähän joen uomaan nyt, niin pidetään pikkuinen juomapaussi tässä. Lämpötila oli lähtiessä semmonen 8 astetta, ja kyllä tässä alkaa niinku hikeä pukata, vaikka ei ole niinku mitään takkia päällä. En äsken tiennyt joen nimeä, niin katoppas nyt, että mikä tämä on. Joo, munkin piti tuossa katsoa, niin kun en muistanut. Kemihaara. Ai jaa. Ihan on No niin. nimi. Taisi sillä viime videollakin olla jotain sekoilua ton jokien nimien kanssa. Mulla on tämmönen uusi vedensuodatin pullo, niin ensi kokeilussa nyt, että katsotaan miten tää pelittää vai pelittääkö ollenkaan. Se mitään pelitä. Taitaa olla onko sulla toi käyttöohjekirja mukana? Joo, siis ei siinä ollut mitään muuta kuin että sinne vaan vesi ja sit se pitäisi tulla sieltä. Mullakin toki veden suodatin on, mutta jätin sen tältä reissulta kotia, kun ajattelin, että lokakuussa kun ei ole enää helteitä tai tämmöstä, niin ehkä se ei ole se vesi niin suurella todennäköisyydellä juomakelvotonta. Onhan se toki olemassa aina se riski, että siellä on joku hirveän raato tuolla yläjuoksulla ja sit saa jonkun tauin. Omalla vastuulla tietenkin. Itse kyllä suosittelen aina ottaa veden suodattimen mukaan, mutta nyt mennään elämään riskirajoilla. Nyt alkoi toimia, sitä piti puristaa hampailla tuosta vähän. Tästä ei lähde yhtä hienoa ääntä.
on hyvän makusta. Tunturi jokien raikkautta. Joo, ei maistu kuollut hirvi, Ei. jos sen voi maistaa. Joo, sit jatketaan matkaa. Tosiaan vielä vähän pitää noista veden suodattimista öyhöttää, niin kuitenkin itse ollut ihan vaahtosammuttimien kokoisesta alkaen niin kulkenut mettässä ja kullankaivuussa ja kaikilla muillakin mahdollisilla tavoilla luonnossa, niin oliko se viime vai toissa syksyyn asti sai elää eli yli 30-vuotiaaksi ennen kuin tuli ensimmäisen kerran näistä Lapin vesistä mahatauti vaelluksella tai millään muullakaan reissulla, niin ei se nyt, jos katsoo, että mistä sitä vettä ottaa, niin onhan se vähän niin kuin epätodennäköistä, että sen taudin saa, mutta kyllä se yksi ripulikokemus riitti mulle, niin sen jälkeen tuli hommattua se suodatin. Haluatko avata portin? No, näyttääkö siltä, että uskaltaa taukoa piettää vai ollaanko Joo, tässä on vielä vaikka kuinka monta kilometriä niille tuville. Joo, Peskihaaraakin on 6 vielä. jep. Eli sitä voi pienentää se ja jatkaa sitten. Ajatus vähän katkesi tossa, kun piettiin taukoa, niin sattui just Rajavartiolaitoksen partio siihen, juteltiin niitä näitä aika pitkä tovi siinä, niin ei sit muistanut kuvata enää siinä, kun lähdettiin liikkeelle. Mutta alkaa säätila vähän taas muuttumaan, että nyt on kyllä pilviä aika paljon ja saa nähdä, pitääkö tässä kohta laittaa sadevehkeet päälle. Kaveri saa aivan eikä varmaan pure, vaikka sormia työnnätte suuhun. Se on heti. Niin, kaatoo nyt kun sinua rapsuttava. Joo, kuunneltiin tuossa kävellessä justiinsa, että nyt on kyllä jollakin lintumiehellä haukku päällä ihan tässä lähellä. Ja ei siinä mennytkään kauaa, niin tuli mettästä ja sanomaan terve. Niin pääs vähän rapsuttelemaan Suomen pystykorvaa. Pikkuhiljaa alkaa tässä hämärtymään ja sen verran myöhään päästiin liikkeelle, että muutettiin tuossa vähän suunnitelmaa, että ehkä me kuitenkin mennään siihen Peskihaaran tuvalle eikä sinne Laavulle. Mikä sen nimi nyt oli? Ei kumpikaan muista enää. No, menemme Peskihaaran tuvalle, koska alkaa olla myöhä ja huomenna me sitten lähdetään liikenteeseen huomattavasti aikaisemmin, niin eipä meillä sitten ole siinä mikään kiire kulkea, vaikka sinne Tahvolle tuleekin vähän pidempi päivä. No niin, tuohon ilmaan suuntaan olisi Laavu, mutta me nyt jänistämme ja lähdemme tuonne vasemmalle Peskihaaran autiotuvalle. No niin, tupa näkyy. Kuinka monta rinkkaa on rivissä tuvan ovella? Veikkaan, että 2. Minäkin veikkaan, että... Savu tuoksuu. Kyllä. Minä veikkaan, että 3. Joo, no niin. No, yhdet sauvat on, että kumpikaan
Ei ollut yhtään rinkkaa tässä tuvan ovella, mutta yhdet vaellussauvat oli ja 2 vaeltajaahan tuolla pienessä tuvassa sitten on. Niin tämä taitaa mennä telttailuksi tämä ilta, että on niin ahas tuo tupa, että eipä sinne taida viittiä änkeytyä. No, siinä se nyt on pystyssä. Ei ole kyllä ihan mahdottoman kylmäkään ainakaan vielä, että ei ole tarvinnut noista taukotakkia laittaa päälle. Että eiköhän tässä ihan hyvin pärjätä ja makuupussi on kuitenkin nyt semmonen astetta järeämpi mukana, että sillä pitäisi pärjätä jopa 10 asteen pakkasessa, ainakin comfort-arvo on semmonen. No niin, teltat alkaa olla pystyssä ja olisi aika kova nälkä kyllä tässä, että kello alkaa olla jo 6 ja ei ole kuin 1 suklaapatukka tullut syötyä tuolla matkan varrella, niin aletaan sitten kokkailemaan tästä kuivattuja hernekeittoja pois. Ja kiitoksia Peskihaaran tuvan porukalle, kun annoitte vettä, että tässä on vesipaikalle 300 metriä, niin just nyt ei kiinnosta lähteä hakemaan, ehkä sen jälkeen kun on syönyt. No niin, hernekeitot on aromipesässä ja nuotiossa on tulet, niin tämähän alkaa näyttää jo oikeastaan aika hyvältä. Ja Peterillä oli vissiin jotakin omia herkkuja taas mukana. Makkaraa ja tilkkaminttua. Kyllä. Itse ei jaksanut minttua tällä kertaa ottaa. Kyllä mä voin tarjota. No katsotaan. Niin, sinä olet velkaa mulle niin, kokonaisen pullon. Toin niin, silloin erämaahan Jumalan kautta kokonaisen 0,5 litran pullon. Niin. No niin, katsotaanpa miltä se toisen erämaahan kantama minttu maistuu. No onhan se. Maistuu erilaiselle, kun et ois ite ostanut. Joo. Arvostan kyllä tämmöisiä matalia nuotiokehiä, kun ne lämmittää sitten vähän jalkojakin. No niin, alkaa hernekeitot olla valmista, niin saa kuumaa ruokaa. Tää on kyllä ihan oikeasti tää kuivattu hernekeitto semmonen, että saa nähdä kyllästynkö ikinä tähän. Et kuivattua hernekeittoa ja soijarouhetta niin on halpaa ja ravitsevaa. Ja itse asiassa tähän se soija sopii paremmin kuin kuivattu jauheliha, ainakin mun mielestä. Käväsin täyttämässä vesipullot tuolla, niin sillä aikaa täällä on joku kyrsämaisteri alkanut paistaa makkaraa. Ehkä vähän tulee annoskateus, kun itse vetelee jotain kuivattua hernekeittoa, toisella on tuoretta makkaraa. No ois mullakin ollut, mutta tuli nyt syötyä hernekeitot ensin pois. Sukkamehut kuivuu. Joo. Sukkamehut kuivuu ja minttumehut maistuu. Joo. Mutta pakko kyllä sanoa nyt, kun tänään taas pitkästä aikaa meni noilla saappailla, niin kun on kuitenkin puoli kesää mennyt noilla lenkkareilla, niin pakko kyllä mainita, että
on ne lenkkarit vaan niin hyvät, että siis jotenkin tuntuu, nyt kun ei ole vähän aikaa noita saappaita käyttänyt, niin tommonen 8-9 kilometriä, vai mitä me tultiin, joku 10 varmaan tänään, niin Jotain sinne päin. tuntuu, että meinaa niinku rakkoa vähän pukkaa jopa tommosella pikkumatkalla heti. Ja kyllä minä siellä Savukoskella, kun laitoin kenkiä eteisessä jalkaan, niin katoin pitkään niitä Altran polkujuoksulenkkareita, että pitäisikö sittenkin laittaa nuo, mutta ehkä tässä vielä joku suonpätkä tulee vastaan niin, että sitä sitten kiittelee, että on nuo saappaat jalassa eikä lenkkareita eikä varsinkaan varsikenkiä. Joo. Pakko kyllä sanoa, että nyt kun on tässä Kemihaaran seuduilla kulkenut sen 10 kilometriä, niin on tää kyllä silleen urkin semmoista, ehkä semmoista, en mä tiedä, voi tää niinku joillekin sopia, mutta kyllä niinku itse tykkään paljon semmosista tunturimaisemista ja tämmöisistä, niin täällä on aika paljon semmoista lähinnä pelkkää metsää, mitä on tässä nyt tultu, että mönkkäriuraa. Kyllähän se vähän vissiin niin on, että ei tänne tulla mistään muusta syystä kuin siitä, että täältä pääsee niin äkkiä tonne Vongoivan räystäälle. Joo. Tai en minä tiedä, onhan viime aikoina ollut kulkua erinäisilläkin tubettajilla täällä Kemihaaraan seudulla. Että, mutta Siis tietyissä paikoissahan täällä on valtavia soita kyllä, että ne on ihan hienoja. Mutta toki silleen niin kuin parin yön taktiikalla pääsee ihan kätevästi tuohon Tahvontuvallekin, että kyllä sieltä, niin kuin, sieltä pohjoisesta kun tulee, niin sieltähän on 40 kilometriä tulemista siihen Tahvolle, että kyllä se tietysti pitkä matka on. Mutta en mä tiedä, kyllä mä ehkä lähtisin jatkossakin sieltä pohjoisesta, kun siellä on kuitenkin aika isoja tuntureita, siellä on ne peuran ampumapäät ja tämmöiset, mistä on ihan kiva kulkea siellä ylhäällä, niin sinne kohti Tahvoa. joo, siinä pääsee kyllä niin heti hienoihin maisemiin. Että toki tää on mulle silleen nyt helppo, kun asuu Savukoskella toistaiseksi, niin ei todellakaan niinku tarvitse pitkää matkaa matkustaa. Et sen takia sitten tuli sinne Korvatunturin Murustallekin lähettyä silloin juhannuksena. Joo. Ja tämähän on silleen niin kuin tää alue tässä, niin kun tää on kuitenkin vähän vähemmän kuljettua, niin tästä kun lähtee vaan siitä tästä mönkkäriuralta vaan suoraan sivuun ja katsoo vaikka maastokartasta jonkun hyvän kohdan, niin sieltähän löytyy varmaan sit vaikka mitä, että semmoista, missä ei ole paljon ihminen koskenut, että voi löytyä. Tietenkin jos kalahommista tykkää, niin kalastuspaikkoja on paljon. Voi sitten saunajuomaksi ottaa ihan deksaamia. Niitä minä en ottanutkaan mukaan tällä reissulla ollenkaan. Mulla on semmosia marjadeksaaleja. No niin, alkaisi olla ruuat syöty tai aamupalat syöty, niin voidaan tästä lähteä kohti Tahvon tupaa. Ei muuta kuin menoksi. Joo.
Ylitettiin just tommonen pikku suo tossa. Vähän meinaa tulla hiki tässä. Se heti kun kulkee tämmöisessä poluttomassa, niin on paljon raskaampaa mennä, mutta kohta ollaan sitten taas siinä mönkiä uralla, joka menee kohti sitä tahvontupaa. Katoit äsken karttaa, ollaanko menossa yhtään oikeaan suuntaan? Joo, suurin piirtein kätäni osoittamaan suuntaan. Tuolta me tultiin ja tuonne me menemme. Päästiin polulle. Tai siis uralle. Ja tästä se olisi sitten siihen Keskipakan, nyt muistin nimen, laavulle. Siinä varmaan pidetään pikku tauko jostakin patukkaa vaikka söisi. Sitten se onkin poroaidan vartta pitkin Jaurujoelle. Perille päästiin. Laavulla onkin näköjään useampi nimi. Tässä lukee Jussin murusta. Alapuolella sitten pienemmällä kirjoitettu, että Keskipakat. Jaha, tässä olisi nuotiota piettänyt. Ei kyllä kovin kummosta maisemaa tosiaan ole tässä. No niin, se olisi tauko pidetty, niin aletaan jatkaa sit matkaa. Sitten onkin pitkä taipale edessä tonne Jaurujoelle. Ei kieltämättä ole ihan lemppari maastoa tämmönen märkä kuusikko kulkea. Ja on kyllä niinku raskasta ja ehkä vähän ankeaakin, mutta kovasti motivoi eteenpäin se, että tietää, että kun päässään tahvolle, niin siellä ottaa sauna. Ensimmäiset suopätkät tulee tässä, että tämän takia sitä laitettiin kumpparit tälle reissulle. Ehkä se on nyt sitten ihan mukava, että ei ole ne lenkkarit jalassa. Kilsaa sinne Jaurujoelle. Selvittiin pahimpien soiden ohi. Olihan se kyllä aikamoinen rutistus mennä märkää pitkin. Ne 4,5 kilometriä on vielä Jaurujoelle tästä. Pidetään tässä vähän taukoa. Kello on nyt 12:30, että eilen ei oltu vielä lähdetty edes liikkeelle tähän aikaan. Tämä video on kuvattu kaupallisessa yhteistyössä Retkireppu YouTube-kanavan kanssa. Jos haluat katsoa vähän astetta laadukkaampaa kontenttia, niin kannattaa tsekata Peterin kanava Retkireppu. Peter on myös Kairojen komein ja mahtavin mies ja mitä muuta siihen käsikirjoitukseen kuuluu? Joo, jotain sellaista. Ehkä tällä saadaan nyt joku dronepätkä tähän filmiin. Joo. On ollut kyllä sellainen pätkä tää tonne tahvolle tätä poroaitaa pitkin, että en tiedä tuleeko jatkossa enää mentyä tätä, että kyllä se on
aivan sama vaikka sitä Savukoskella asuukin, niin kyllä se vaan on mukavampi lähteä ihan mistä tahansa muualta. Vai mitä? Kyllä. Hei hele, meinas päässä ruma sana. Ollaan Härkämurusta ylitetty ja mennään tätä alamäkeä tuonne Jaurujokivarteen. Sen verran harmaata, että ei kyllä kovin hyvin näy, mutta jos olisi kirkas keli, niin nyt näkyisi kyllä tuntureita hyvin tuossa. Aletaan pikkuhiljaa lähestyä tuota Jaurujoen laaksoa, niin tässä tuli tämmönen tosi iso tämmönen alue, missä on käynyt tämmönen iso tuulenkaato tai tuulimyrskytuho, mikäli täällä olisi kyllä paljon polttopuuta sitten, jos joskus tarvii jossain selviytymistilanteessa tai jotain. Päästiin nyt tähän Jaurujoelle. Tässä on tämmönen portti aivan tässä joen vieressä ja nyt tää Mönkijäura näkyy menevän tonne joen rantaan, niin katsotaan, että pääseekö saappaat jalassa yli. Itse kyllä veikkaa, että saappaat on otettava pois. Jos tästä on Mönkijällä vetty yli, niin kyllä tästä sitten kävellenkin pääsee. Periaatteessa ehkä jos kiertäis tuota matalikkoa tuolta, niin pääsis saappaat jalassa, mutta menee kyllä niin värkkäykseksi, että kyllä tässä taidetaan laittaa sandaalit jalkaan. Peetterillä on sentään tommoset kunnolliset Crocsin tyyliset sandaalit. Mulla on tämmöset Setbacksin tämmöset ultrakevyet töppöset ja näitä ei kyllä ole todellakaan suunniteltu siihen, että ylitettäisiin vesistöjä, niin vähän kyllä jännittää, että käykö tässä huonosti. On hyvä pitää tätä jalustaa tämmösenä tukena. On se saatanan kylmää. Se alkaa sen verran paljon olla kello tässä, että on piettävä lyhyt ruokatauko tässä, että lämmitän tommosen Blowbandin retkiruuan ja eiköhän sillä pärjää sitten Tahvontuvalle asti. Sulla on rinkka keventynyt tällä reissulla huomattavasti nopeampaa tahtia, kun sinä viisaana miehenä syöt noita painavia eväitä pois. Joo. Ei muistanutkaan, että mulla oli tää sämpylän. Kyllä se nyt oli helppo ja hyvä. Mutta onneksi nyt on tää loppumatka tämmöstä vähän ehkä helpompaa. Sitten jos on paljon just semmoista, että on sitä sivurinnettä ja ylös ja alas, niin sit se pääsee tosi paljon liikkuu se jalka siellä. No niin, tauko taas pietty ja nyt onkin sitten mukava lähteä massu täynnä liikenteeseen. Ja semmonen 5 kilometriä tästä on vielä tonne Tahvolle ja maaston pitäisi olla kyllä nyt niin kuin viimeisen päälle helppoa, että tämä pätkä on tullut ennenkin käveltyä ja silloin oli kyllä oikein mukava kulkea tätä väliä.
uskalla tuoda kameraa vielä sisälle. Pelkää, että se menee huuruun. Sitten se ei aukee koko iltana enää se huuru siitä. Se menee tunteisiin ja niin silloin myöskin antaa niiden tunteiden tulla ja näkyä. Joo, ja antaa sen. Nimenomaan, että antaa sen tulla ja näkyä. Sitä mä sanon aina kaikille, jotka unastelee tulevansa jonkin esimerkiksi oopperaesitykseen tai jotain tai konserttiin. No niin, alkaa hommat olla ihan mallilla, että kamiinassa on tulet ja kynttilöitäkin löytyi ja sitten tässä on toinenkin tai tommonen pariskunta on tässä nyt tuvassa yhtä aikaa yötä, niin he menivät saunaan ja odotellaan tässä nyt omaa vuoroa ja jospa minä tänään paistasin sen oman makkarapaketin painamasta tuolta rinkasta turhaan. Nyt on saunassa käyty ja minäkin kävin jopa pulahtamassa vähän ja loput makkarat on paistettu ja ei ole enää kyllä nälkä ja koirakin on tässä meillä seurana ja siinä mitään, varmaan kohta mennään sitten nukkumaan. Tämmönen herätys. Kello on 3 minuuttia yli 10. Lauantaina. Olli Haapakangas. Yle, Radio Suomi. Tiedotetaan vähän kohtaa muistakin ohjelmista kuin tästä. Kello 10.05 alkaa ykkösaamu. Melko myöhään meni heräily ja heräämisen ja pakkailun sun muun kanssa, että kello on jo 10:30, mutta eipä siinä mitään, sää on erittäin hyvä tänään ja iltapäivää kohti pitäisi vaan parantua. Seuraavaksi sitten lähdetään kohti Vongoivan kammia, että kävästään varmaan tuossa räystäällä ja katsotaan sitten, että mennäänkö Tunturin Ylänköä vai sieltä alakautta sinne Vongoivan kammille. Ja Peter tosiaan tietää tästä Männikön läpi jonkun hyvän reitin. Itse on tottunut seurailemaan sitä polkua, mikä menee jokivartta pitkin, niin katsotaanpa mihin tuo mies meidät johdattaa. Eli tästä kun Tahvontuvalta nyt lähdetään, niin tässä on tämmönen joki tai purouomo tuossa, niin paras reitti tästä Männikön läpi, mitä olen itse kokenut tuonne Vongoivan räystöstä kohti on, että menee tätä aika reunaa tästä uoman reunaa sitten tuosta välistä kääntyy sitten tonne Vongoivan räystölle kohti. Kyllä komea maisema. Oh. Hauskan näköistä.
Kyllähän täällä joku sakari saattaisi survivalismi-yön viettää alla. Täällä on näköjään tämmönen oikein ikivanha poroaita. On melkoista hommaa ollut aikoinaan varmasti pystyttää tänne aivan keskelle, ei mitään tämmöistä puuaitaa. En tiedä kuinkahan vanha oli, voisiko olla yli 100 vuotta vanha. Aivan tämmönen mörönpaksunen mänty löytyi. Aivan älytön. Ei pysty halaamaan tai saamaan käsiäkään ympäri. Jos mänty kasvaa näin paksuksi, näin korkealla, niin kuinkahan vanha tämä on? Tälle seudullehan suunniteltiin niitä hakkuita silloin. Oliko se nyt 20-30-lukua, että oiskohan Liettämäki mänty saanut sitten kyytiä siinä hommassa. Onhan tuo niin mahdottoman paksu, että tuo olisi pitänyt, millä tuo olisi kuljetettu täältä pois? Ei millään. Joo, voisihan se olla vähän urkki toisen näköinen, jos sotaa ei olisi joskus tullut. En nyt sano, että se sota olisi mitenkään tietenkään hyvä asia, mutta silloinhan tänne niitä isoja hakkuita kai suunniteltiin ja se Raja-Joosepin tiehän on alun perin tehtykin siihen, että tänne päästään sitten tukkeja kuljettelemaan. Niin. Mutta nyt meillä on täällä tämmöiset aika hienot metsät. Ai että aurinkokin vihdoinkin näyttäytyy. Vaan tässä jo pari päivää kuljettu pelkässä pilvisäässä. Semmonen kallio löytyy vielä täältä. Siellä se räystäs jo komeana näkyy. On kyllä joka kerta tosi komea nähdä tuo Vongoivan räystäs tälleen livenä ja sen takia tänne haluaakin tulla aina uudestaan ja uudestaan, kun onhan tuo nyt niin hieno paikka. Sen verran brutaali on tää tuuli tässä alhaalla purollakin, että piti laittaa nämä sadevaatteet niin kuin tuulen pitäviksi vaatteiksi. Ja on kyllä semmonen homma, että me vaan pidetään tauko tässä ja juopassaa ja vaikka jos suklaata syö ja sit käydään tuolla räystäillä ja tullaan takas tähän, että ei kyllä nyt lähetä tonne Tunturi-Ylängölle, siellä on aivan mahdoton tuuli varmasti. Nää aukeaa heti upeat maisemat tänne ympärille. Ihan sama mihin suuntaan katsoo, niin maisemat on aivan mahtavat.
testamentti. Sitten kun minä kuolen, niin minun tuhkat pitää sirotella lentämään tuonne tuulen vietäväksi. Toki mieluummin silleen, että tuuli ei käy tuolta tänne päin niin kuin nyt käy. On tää tuuli niin mahoton täällä, että oli ihan hyvä päätös jättää ne rinkat tuonne alas. Joo, ei kyllä huvita lähteä tunturihuippuja pitkin kulkemaan sinne kammille asti. Nyt lähdetään kyllä alas täältä. No niin, nyt ollaan taas tässä joella ja tai joella, purolla. Niin ei muuta kuin rinkat taas selkää ja kohti Vongoivan kammia. Ollaan nyt pikkuhiljaa lähestymässä sitä Vongoivaa jokilaaksoa ja menee aika puskaseksi nyt tässä kohti tämä meininki, mutta Peter sanoi, että se on kulkenut siellä laakson pohjalla joskus ennen, niin siellä pitäisi sitten olla huomattavasti helpompaa. On kyllä aivan älyttömän upeita nämä kaikki purot, mitä täällä virtaa. Ja on raikasta vettä. Ai että. Päästiin Vongoiva joelle lopulta. Tästä pitäisikin olla sitten helppo seurata joenvartta tuonne Vongoivan kammille. On kyllä niin kaunis tää joki, että oikeastaan vähän harmittaa, etten aikaisemmilla reissuilla ole käynyt täällä tässä niin kuin jokilaaksossa, että minä olen aina aikaisemmin mennyt Tunturi-Ylänköä enemmänkin, että kyllä se kannattaisi joskus tännekin tulla. Meni yllättävän myöhään tänäänkin tämä majapaikkaan pääseminen, mutta ei se haittaa. Nyt on varmasti rauhallinen paikka, missä yöpyä, kun on ihan vuokrakammia. Sää on ollut aivan mainio. Sitten vaan sukkien vaihtoon ja ruoan laittoon. Ei ole tullut muuten aamupalan lisäksi syötyäkään mitään muuta kuin patukoita sun muuta.
verran kova nälkä, että kyllä piti heti laittaa veet keittymään ja nuudelit tulemaan, että kello on kohta 4:30 ja tosiaan niin ainoastaan aamupuuro tullut syötyä tänään ja pari suklaapatukkaa. Ja sulla oli edelleen noita makkaroita jäljellä. Kunnon erämies syö aina kyrsää. Kohta nähdään, että onko annoskateus aiheen, kun ei nyt tässä yhtään huonommat pöperät olla itselläkään tulossa, että on tommosia perusnuudeleita ja sitten on semmoista Skafferimaat-nimisestä verkkokaupasta saatavaa juustojauhetta ja sitten kuivattua jauhelihaa ja oikein kunnon loraus ruokaöljyä, niin luulisin, että on ihan maistuva tommonen nuudeliateriakin sitten. No, maistetaan juustonuudeli soppaa. No, on kyllä todella hyvää. Ei valittamisen aihetta kyllä ole. Yllättävän paljon kaiken maailman kulkijoita tässä vielä syksylläkin on, että tuossa hetki sitten kulki varmaan joku pariskunta tuosta joen toiselta puolelta ohi ja nyt tässä piipahti tommosia raakkututkijoita. Oli söpön näköinen koira, niin oli pakko avata ovi, että pääsi vähän rapsuttelemaan. Nyt varmaan ruska-aikaan tässä olisi vähän väliä joku koputtelemassa ovea ja tirkistelemässä. Tässä on kyllä oltava yksi Suomen hienoimpia maisemia niin ulkohuussista. Onhan meillä ollut kyllä hieno reissu, ei voi muuta sanoa. Alussa tuntui siellä Kemihaarassa siltä, että meinaa olla välissä ehkä jopa vähän kurjaa, mutta kyllä täällä pääsee tänne tuntureille, niin on heti paljon parempi fiilis. Tässä nyt varmaan sitten vaan otetaan ilta rennosti ja levytetään ja huomiselle on kans luvattu oikein ihanne keliä, niin lähdetään varmaan sitten Mönkiäuraa käveleen tosta tonne ylös tunturiin. Otos 32 Vongoivan kammi kohtaus levytys. No johan nyt on. Kyllä se niinku kipinää lyö, mutta ei niinku suostu lähteä. No nyt. Alkaa ilta pimeätä jo niin, että saa
kynttilöitä tässä sytytellä. Pienet torkut tässä tulikin ainakin Peetterillä jo nukuttua, niin taas pitäisi varmaan keksiä jotain ohjelmaa tähän, kun ollaan tänne asti kerta tultu ja varattu tää tupa. Jos vaikka joisi iltakahvit sit seuraavaksi ja katsoa mitä tekee. Tässä taas kahvia kiskotaan, kun tuossa kerittiin pienet tirsat ottamaan ja kello on tässä nyt jo vasta kohta 8, että näin se vaan pimeä tulee. Ja mikäs tässä, ei saatu matkaradiota kuulumaan täällä, että ei voida kuunnella Mattia ja Teppoa nyt. Ei kuulu Kansanradion valittavat mummot eikä merisää eikä uutiset tunnin välein eikä tähän näitä kliseitä vielä olisi. Ei kai siinä kohta varmaan jotain iltapalaa vielä ja näin. Pitkiähän nämä meinaa nämä illat olla pimeydessä, mutta en valita kyllä yhtään. On täällä kammissa aivan mahtava olla. Tuli nukuttua kyllä kunnon prinsessaunet. Tekee ihan hyvää, kun aikaisemmat työt kyllä on jäänyt vähän huonommaksi nuo unenlaadut. Niin nyt on sitten virtaa lähteä tonne tunturiin. Vielä aika pilvistä tuolla ulkona, mutta eilisen ennusteen mukaan sen pitäisi tuosta seljetä aika mukavasti. No, mites nukuttiin tänä yönä? No ihan hyvin muuten, mutta kyllä tuossa jossain vaiheessa alkoi olla vähän kylmä sitten tässä aamuyöstä, kun pirtti viileni sen verran, että ei tää ihan kauhean hyvin lämpöä pidä, että muuten ihan ok. Tänään onkin tarkoitus kokeilla sellaista vähän retkireppumaista tapaa tämän ruokahuollon suhteet. Minä söin eilen iltapalaksi tämän aamun aamupuuron ja tarkoitus olisi nyt syödä tässä vähän niin kuin tämä, minkä minä normaalisti syön lounaaksi, niin syönkin sen sitten aamupalaksi. Suolasella lähdetään liikenteeseen ja katsotaan, että miten se vaikuttaa tuohon jaksamiseen tuolla polulla. Kylläpä muuten tuntuu kevyeltä. Joo, kyllä vähän keventyy. Onneksi on tämmönen lämmin kesätuuli, mikä vähän virkistää ja viilentää. Joo, mullakin on niin lämmin, että piti laittaa oikein tämmönen kesähame päälle. Joo. No niin, sitten matka voi jatkua. Ei tosiaan ole ihan niin hyvän näköinen keli kuin mitä siinä luvattiin siinä ennusteessa, että kyllä täällä on taivas aivan pilvessä ja tuulee tosi kovasti ja ei oo lämmin. Nyt on fliisikin täällä tuulitakin alla. Muuten ei kyllä tarkene. Vähän siellä aurinko yrittää jo pilkistää tuolla horisontissa. Saa nähdä, ehtiikö pilvet väistyä vielä tässä meidän tunturilla olemisen aikana.
Aletaan olla päästy yli tästä Sihverilakopään ja Siulanpään välisestä satulasta ja mahtava näkymä aukenee tonne siellä on tuo tunturimassiivi, missä on muun muassa Sokosti. Näkyy se masto jo tähän, ei kyllä tässä kamerassa varmasti näy, kun ei ole zoomia mulla. Ollaan nyt pikkuhiljaa päästy satulaa yli tästä ja laskeudutaan pikkuhiljaa tonne Hammasjoki-laaksoon. Mahtavasti näkyy aurinko valasevan ton laakson tuolla, mutta ei olla ihan tohon suuntaan menossa, että siellä on akahärkäkuru ja sieltä sit pääsee tonne Muoravaarakkaan. Mennään enemmän tonne vasemmalle päin tästä. Päästiin tunturista alas tähän Hammasjoelle ja nyt vaan sitten tästä yli ja siihen tielle, jonka piti silloin joskus muinoin olla tukkitie. Tosi hyvä oli tulla tuolta yli tänne Jokilaaksoon, että suosittelen kyllä, jos on suunnitelmissa lähteä käymään Vongoivan kammilla, niin tätä Mönkiä uraa on kyllä helppo kulkea. Pidetään nyt pikkasen taukoa tässä paikassa, missä tämä Mönkiä ura yhdistyy tähän Hammasjoen Mönkiä uraa. Tästä onkin sitten tosi helppo kävely sinne Hammaskuru-autiotuvalle. Nyt ollaan päässyt tähän tämmöiselle vanhalle jollekin uralle, missä on ehkä ei enää tuule täällä laaksossa niin paljon ja aurinkokin alkoi paistaa, niin sai otettua pois sadettakin. Mutta täytyy sanoa, että on aika hyvä tuo sadetakki. Tuo on siis Nordhenliten sadetakki, niin vaikka se on niinku täysin hengittämätön se kangas siinä, niin kyllä noi tuuletusaukot riittää siihen, että ei kauheasti pääse hikeä kertymään sinne takin sisään. Mitä pahaa se sinulle teki? Aletaan lähestyä Hammaskurun tupaa ja savu haisee nyt kyllä aika voimakkaasti, että tällä kertaa ei päästä olemaan aivan yksin tuolla. Oli aika kevyt päivä. Mukava oli kävellä siellä Tunturiylängöllä ja oli komeat maisemat. Ja kai sitä nyt tässä sitten asetutaan taloksi ja syödään jotakin. Ja no, tekis mieli sanoa, että juodaankin jotain, mutta ei ole mitään juoda. Tässä kun on nyt tämä kartta, niin voisi tälleen nopeasti käydä läpi, että mikä reitti me ollaan tultu. Eli me tosiaan lähettiin täältä Kemihaarasta ja sitten kuljettiin ensimmäinen yö tuohon Peskihaaraan. Sitten siitä me kuljettiin suunnilleen tätä reittiä. Ei menty tuohon Peuraselälle, vaan oikastiin pikkusen tosta. Kuljettiin Jaurujokea Tahvontuvalle. Siinä toinen yö. Sitten kuljettiin täältä Vongoivan kautta tonne Vongoivan kammille. Siinä oltiin viime yö. Nyt ollaan sitten ylitetty
nämä tunturit, missä lukee Vuomapää ja vähän kierretty tuolta ja tultu Hammaskurulle. Ja suunnitelma olisi sitten jatkaa tästä huomenna Luirojärvelle ja sieltä sitten myöhemmin Karapuljuun ja sitten tänne, missä lukee Orponen. Sieltä olisi kyyti hakemassa pois. Olikin mukava tulla nyt tänne tupaan, kun oli valmiiksi tulet täällä ja sai laittaa saman tien kahvivedet tuohon kamiinalle lämpenemään. Ja ei ole tosiaan kylmä tai mitään. Ja varsin helppo päivä oli tänään, kello on vasta 2:30 kohta, niin voi tulla pitkä ilta tästä, mutta eiköhän sitä jotakin. En kyllä yleensä karkkia syö, mutta maistetaan nyt. No niin, nyt on yö taas hyvin levätty ja tänään taas on astetta helpompi pätkä, kun kävellään vaan tonne Luirolle se semmonen 13 kilometriä ja tänään ei nousta yhdenkään tunturihuipulle eikä pitäisi olla mitään hirveitä soita. En tiedä minkä niminen puro on, mutta pysähyttiin tähän vähän hengähtämään ja juomaan vettä. Peter tiesi ulkoa, että Pirttikallion vaara on tuo tunturi tuossa taustalla. Ja on aika harmaa sää, mutta lämmintä ja ei tuule hirveästi, niin on oikeastaan ihan mukava kulkea. Ja eikä sada. Pysähyttiin taas pikkutauolle. Ollaan tässä Kärppälammilla. Tässä on tämmönen vanha
nuotiopaikka, jota on joskus varmaan huollettukin. Tässäkin olisi varmaan hyvä viettää sitten leiriä, jos olisi telttailemassa. Komeat maisemat oli hakea kyllä vettä ainakin tuossa, että hietapää näkyy tuossa taustalla. Ja tässä tosiaan näkyy olevan täydet kentät 5G:tä, että jos haluaa somettaa vaeltaessa, niin tämä Kärppälammet on hyvä paikka, kannattaa pysähtyä tänne. No niin, ollaan päästy tästä nyt tämä Nyppylä ohi ja jatketaan nyt tonne Luirolle päin, se näkyykin tossa aika kivasti. Siellä odottaa sauna ja lepopäivä, ai että. Alkaakin olla maisemat tuttuja, että kerran aikaisemmin olen hiihtäen kulkenut tämän Luiro-Hammaskuru väliin, niin silloin mentiin tätä suota pitkin. Ekaa kertaa nyt kävellen liikenteessä. Oli tosi hienot maisemat silloin ja hienot ne on nytkin. Ai että päästiin perille. Tässä sitten ollaankin pari yötä, että otetaan vaan rennosti ja laiskotellaan ja saunotaan ja pitää katsoa, jos pyykkiäkin jaksaisi pessä. Alkaa olla nimittäin aikamoiset odöörit näissä kamppeissa. On kyllä aika mahtava Hiltoni tämä. Mikä kämppä tämä nyt oli? Kuusilan kämppä. Vongoivan kammilla ei ollut tyynyjä, siitä vähän Metsähallituksen hotellipalvelulle miinuspisteitä, mutta täällä Kuuselan kämpässä on tyynyt. Kovin on hiljaista täällä Luirojärvellä, että meitä on täällä minun ja Peterin lisäksi pari muuta vaeltajaa. Ollaan tässä nyt yhteistuumin laitettu saunaa lämpimäksi. Meitä kun on 4 tyyppiä tässä, niin kyllä siinä hyvin saa sitä työtaakkaa kuitenkin jaettua. Ja perinteiseen suomalaiseen tyyliin tietenkin kaikki nukutaan eri mökeissä. Hei, mä näen nyt ikkunan. Tämän illan vieras. Ja uudelta levyltä löytyy tämä Auta mua -kappale. Kohta puhutaan myös tulevasta albumista lisää. Levyllä on myös aika kova nimi. Kyllä. On. Palataan siihen. Palataan siihen kohta. Tulee se. Juuri tämä. Onkin vähän tämmönen usvainen aamu täällä Luirojärvellä. Pikkasen ripsii vettä ja
pilviä on niin paljon ja usvaa, että ei enää näy ollenkaan nämä ympärillä olevat tunturit ja kaikki kasvillisuus on aivan märkänä ja varmaan teltatkin niillä, jotka on teltoissa yöpynyt. Eilen tosiaan, kun tehtiin niitä saunanlämmityshommia, niin huomattiin siinä, että Peterillä on molemmissa kumppareissa joku saumat revennyt. Ne on semmoset luonnonkumikumpparit, niin ne on vähän semmosia nykyään, että ne tahtoo revetä aika herkästi. Mulla on nuo Sievin lightbootit, jotka on siis polyuretaania, niin ne on kestänyt ihan hyvin. Ei siinä mitään ongelmaa. Mutta päätettiin tosiaan, että tehdään vähän reittimuutoksia tässä, koska jos me mennään sinne Orposen laavulle, niin siinä ne viimeiset 10 kilometriä on aika lailla pelkkää suota, niin siellä ei kyllä ole mukava kävellä semmosilla kumppareilla, missä on ihan kunnon reijät molemmissa sivuissa, niin me kävelläänkin sitten kiilo päälle tästä ja ne olen jo kyydin meille sinne sopinut. Kylläpä on Luirojärvellä aavevainen tunnelma. Joka kerta kun olen aikaisemmin käynyt täällä myös helmikuussa, niin täällä on ollut väkeä kyllä niin kuin todella paljon. Että puhutaan jopa niin kuin kesäisin 10 teltoista sen lisäksi, että tuvissa on paljon porukkaa. Ja helmikuussakin oli kyllä tuvat täynnä. Nyt täällä ei ole minun ja Peterin lisäksi yhtään ketään. Ihmisillä tuppaa jäämään näille tuville kaikenlaisia asioita ja täältä on tullut löydettyä tietenkin perus sytkäreitä ja karttoja ja kaikkia, mutta nyt on kyllä jollain astetta isompi unohdus sattunut, että täällä on ihan täyssetti jonkun todella järeän teltan, niin nämä kaaret, että siinä on jollakin rinkka keventynyt huimasti, kun on lähtenyt kävelemään täältä ilman näitä. No, täältä ei kyllä tällä kertaa juttukavereita löytynyt. Kaipa se on sama mennä juomaan kahvia ja levyttämään tuonne Kuuselän kämpään. Pientä tilannepäivitystä. Me kummatkin nyt vähän niinku kyllästyttiin tuohon makoiluun tuolla Kuuselan kämpässä ja alkoi tuntua vähän siltä, että kyllä tässä on pakko kävellä vielä tänään, että muuten alkaa tulla mielenterveysongelmia ja alkavia painehaavoja tuonne sakrumin alueelle tulikin jo, niin päätettiin sitten lähteä kävelemään, että kello on 5:30 nyt tässä, mutta ei se mitään. Ollaan sitten iltamyöhään tuolla Tuiskukurulla perillä ja hyvin ollaan tässä syöty, niin ei pitäisi olla kyllä mitään ongelmaa enää. Syödään sitten perillä vaikka vähän jotakin yöpalaa. Olipas se kerrassaan mukavaa ylittää Luirojoki, kun on ehjät saappaat toisin kuin eräällä. Kovaa tahtia tulee painettua. Nyt on kohta päässyt tämä ensimmäiseen vaaraan yli, mikä tuosta Luirojoelta nousee. Pisti töpinäksi ja otin vaellussauvat nyt käyttöön sitten ekaa kertaa sitten tuon
se pitkän pätkä siellä Kemihaarassa saa vähän lisätehoa tähän kulkemiseen. Alkoi tulla niin kuuma, että otin ton tuulitakinkin pois, niin nyt mennään sitten pelkässä verkkopaijassa täällä lokakuisessa illassa. On täällä varmaan joku vajaa 10 astetta lämmintä, että kuitenkin niinku sen verran, että ei niinku hengitys ei höyryä tai mitään. Ihan hyvältä tuntuu mennä näinkin pelkässä verkossa. Kyllä se on ehkä kuitenkin myönnettävä, että aika äkkiä tällä verkkopaijalla alkaa tulla kylmä. Tää varmaan tässä kohta laittaa takaisin toi tuulitakki. Joo, kyllä se oli nöyryttävä ja laitettava takki takaisin päälle. Taas kohta aletaan olla tossa tunturilla, jonka jälkeen onkin sitten pelkkä lasku tohon tuiskun tuvalle. Että olikin tämmönen nopea iltalenkki nyt sitten. Melkoisen pimeä alkaa olla, että kello lähentelee jo 7. Ja on nyt toi ampupää tossa oikealla, että ei ole enää tästä kohta kun se laskeutuminen siihen tuiskukurulle, niin sitten voi alkaa taas lankuttamaan siellä laverilla. Aika myöhään se meni, mutta tossa nyt on 25 metrin päässä, kun tämän nyppylän tästä laskeun, niin on tuo tuiskun tupa. Ja kello on 7:30, että semmonen pari tuntia siinä meni lenkkeillessä tänne. Peter jäi kyllä nyt vähän jälkeen, mutta se on niin kokenut kävijä, että kyllä se tänne löytää. Taisi olla ihan hyvä, että käveltiin eilen hämärissä tänne, että aika kovaan sateen on näköjään lykännyt täksi aamuksi. No, kaipa se on sitten sama juoda taas pitkät aamukahvit tässä ja odotella, että tuo sade tuosta pikkasen laantuu ennen kuin tuonne lähtee. No, kyllähän tämä tilanne näyttää nyt siltä, että ei tämä ole tästä mihinkään ainakaan parantumassa tämä keli, niin kyllä me nyt lähdetään kävelemään vaikka sataakin. Tuleepahan testattua nämä Northern Liten sadevehkeet nyt sitten oikein kunnolla. Törmättiinkin heti tästä tuvalta lähtiessä tämmöiseen pikkuseen ongelmaan, että täällä nyt tulvii sen verran, että tästä tuiskukurun tuvan viereisestä purosta mennäkään kumisaappaat jalassa, että ei se auta kun ottaa kroksit jalkaan. On vihmonut tätä vettä tässä nyt kyllä koko tämän
kävelyajaa, että ei ole kyllä hirveästi tullut kuvattua, kun on kameran linssi koko ajan aivan vesipisaroita ja huurua täynnä, mutta nyt ollaan tässä Vintilätunturin kohdilla menossa ja pikkuhiljaa alkaa kyllä tämä sade hellittää. Nyt sitten laskeudutaan tuonne Suomujoelle tästä ja ei ole enää pitkä matka siihen Suomunruoktulle. Ollaan nyt pitämässä tässä Vintilätunturin tässä pienellä nyppylällä taukoa, missä on tämä lepotuoli. Täällä ei kyllä totisesti näe niinku yhtään mitään. Ehkä 100 metriä on näkyvyys. Alkaa pikkuhiljaa tämä maasto muuttumaan metsäisemmäksi, kun laskeudutaan tuonne Suomujokilaaksoon. On näköjään tämä tulipaikka poistettu tästä Suomujokivarresta. Ja silta näkyy olevan uusittu. Tässä nyt sitten viimeinen pikku tauko ennen kuin ollaan tuolla Suomunruoktulla. Tosiaan on tullut monet kerrat mentyä ohi tästä samasta paikasta, mutta en ole vielä kertaakaan pysähtynyt katsomaan, kun täällä on tämä Suomun vanha tupa. Siinä on, no en historiaa muista, että milloin on rakennettu ja niin edespäin, mutta on ollut kyllä aivan älyttömän pitkään tuossa samalla paikalla. Jos joku tietää, että milloin tuo on rakennettu ja muutenkin tämän tuvan historiasta jotain, niin kommentoikaa vaikka tuonne alle. Minä en tosiaan ole kovin hyvä opas nyt tässä asiassa. Otin tällä telekameralla tuosta kyltistä kuvan, mikä siinä ovessa seinässä on, niin se on kultamiesten sauna rakennettu 1935 sotilaspartioiden tukikohtana ja hevostallina 1941-1944. Suomenladun hallinnassa se on ollut 1943 korjattu autiotuvaksi 47 ja 48. Se on museoitu vuonna 1978 Suomen Latu ry. Ai että, siinä se Suomun tupa nyt on. Aletaan olla jo aika lähellä kotia. Tässä vielä yksi mukava yö ja sitten huomenna kiilo päälle ja sitten pääseekin taas saunomaan ja syömään oikeaa ruokaa. Onhan se makia taas nukkua oikeilla patjoilla lämpimässä tuvassa. Ja merkitsevä aallonkorkeus tänään kello 18 Pohjois-Itämerellä mitattuna. Kello 05 minuuttia vaille 19. Täällä Radio Suomen keskiviikkoillassa jatketaan luontoasioiden äärellä ja olemme tänään naalien ja kettujen jäljillä. Tästä aina tuonne 19 uutisiin saakka ja sitten vielä niin kuin ennen merisäätäkin kerroin. 2 minuuttia päälle 19 aina 20 aikamerkkiin saakka saman asian äärellä ja
Meidän erikoisasiantuntijatkin näyttävät saapuvan merisään jälkeen studion takaisin. Tervetuloa. Kiitos. Juu. Näin on. Tuossa Paavon kanssa keskusteltiin. Pakko se on vissiin sitten yleisestikin kertoa tämä tarina. Täällä on joku kirjoittaa, että ovat tulleet tänne tammikuussa. On ollut 31 astetta pakkasta ja autiotupa on ollut täynnä, niin ovat laittaneet InReachillä viestiä, että voisiko joku kaveri varata täältä petipaikat, ja tämä oli sitten onnistunut ja olivat tulleet tänne yöksi. Ja allekirjoittanut on tässä Jere ja Noora at Kelo Outdoors. Eikös nämäkin tee jotain videoita? On niillä joo. Huomenta vaan täältä harmaasta Suomujokivarresta. Tosiaan alkaa tulla jo aika tutuksi tämä, että aamut ja päivät on harmaita nyt tällä reissulla. On ollut vähän erilaiset säät kyllä tosiaan kuin mitä ajattelin, että olisi, kun suunnittelin tätä vaellusta meille, että toiveissa oli, että olisi pieniä pakkasia ja ehkä ensilumi. Eilenkin oli plus 13 astetta, kun tähän tuvalle tultiin, ja sato vettä niin kuin syyskuussa konsanaa. Tässä olisikin sitten ohjelmassa vaan juua aamukahvit ja vähän syyä jotakin ja sitten lähteä kohti Kiilopäätä. Jos siellä vaikka olisi savusauna ja hanasta voisi tulla vaikka jotain juomaa. Mikään kiirehän ei nyt ole ainakaan minulla, kun minähän nyt jään tohon Ivaloon sitten ainakin viikonlopuksi, ja Peterillähän nyt on sitten aikataulu mitä noudattaa, kun on kuitenkin linja-auto, mihin pitäisi tänään ehtiä. Siinä on kaikki kahvi mitä tästä on jäljellä, että ehkä se on hyväkin, että täältä lähdetään. Ei ole kahvia eikä minttua enää jäljellä. No niin, nyt sitä sitten mennään viimeistä etappia. Kävelläänkin tällä kertaa tätä tuvanpuoleista laitaa tätä Suomujokivartta, kun ei nyt menty tosta heti tuvalta yli, kun on noin saappaat revennyt tuolla Peterillä. Kävellään varmaan siihen laavulle ensin ja siinä pikku paussi. Ja vähän suunniteltiin, että jos käytäis vaikka ihan tuolla Kiilopään huipulla, niin näkis vähän maisemia. Suomujoen yli meni niin, että heilahti. Aletaan olla tässä Suomunlatvan laavulla pikkuhiljaa. Ei ole enää paljon jäljellä, niin ollaan perillä. Joo, nyt ei ole kyllä mikään kauhea kiire. Jumalauta, me tultiin tänne vähän yli tunnissa. Tosi mahtavasti on vielä tämmöstä ruskaa täällä maassa. Lehdet toki on jo lähtenyt pois, mutta on kyllä kaunista.
Me ollaan tässä justiinsa nousemassa kohti tuota Suomujoen lähdettä ja en mitenkään kyllä saa tähän kuvaan, mutta tuolla ajaa traktori. Traktori jonkun ison punaisen säiliön kanssa. Enpä oo kyllä ennen tollasta nähnyt. Tai no olen minä nyt varmaan traktorin nähnyt, mutta en täällä. Siinä nyt on Suomujoen alkulähde. Tai ainakin sellaiseksi minä olen mielessäni sen ristinnyt. Aletaan olla takas sivistyksen parissa. Nyt ollaan ylitetty nämä Kiilopään tunturit ja alkaa näkyä tuonne länteen päin, missä on nelostie. Kohta ollaan tunturikeskuksessa nauttimassa tuota kylmää hanaolutta. Siellä se parkkipaikka jo siintää edessä. Tää voi jo maistaa suussani pizzan ja mallaksen. Olikin kiinni tältä kauelta jo tämä. No, tähän kamalaan pettymykseen on hyvä päättää tämä vaellus, että nähdään sitten ensi vaelluksella. Huomasitko? Joo. Tää on vaan varmaan näköisellä vielä siinä. Tälle puolelle, ei kun tuossa tälle puolelle, kun mä heitän tällä kädellä. Sano sit kun käy. On koko ajan käynyt.